Tuossa kaikki tuohon noin riviin, niin kannattaa sitten mitä keskisuomalaisia ehdokkaita täällä on olemassa. Ja tota, mikäs pitkä sinä sinne päin? Sinne päin. Ja toisen puheen kiinni. Eikö joku karannut? Täällä näyttäisi olla 9 eduskuntavaaliehdokasta Keski-Suomesta. Tällä hetkellä siis, tokihan teitä tulee täys lista tänne. Täällä on sitten kansanedustaja Toimi Kankainen paikalla ja Laura Huhtasaari ja minä. Myös Mika Niikko. Ja nyt tota, täällä on hyviä ehdokkaita eri puolilta Suomi, niin tehtäisikö sille, että lyhykäisesti minuutin puhe. Eduskunnassa on tapana, että saa pitää minuutin puheen, kun puhemies antaa vastauspuheenvuoro. Ja siinä asiassa pitäisi kertoa elämässä tärkein asia. Ja siinä kun onnistuu, niin siinä menee hyvin. Mutta lähinnä nyt kun kaikki tunnet teitä, jotka katsovat tota videovälityksellä, niin sanokaa nimi. Mistäpä olette Keski-Suomeen ja sitten lyhyesti joku teema, mitä ajatte eduskuntavaaleissa. Niin aloitetaanko nyt te vaikka naiset ensin, niin meistä tohon noin nyt, jos sopii. Ja tota, tästä näin, 3 naista ensin, niin aloitetaan tästä, olkaa hyvä. Tuoli se markea tätä äänekoskelta, sikin sitä etu. Mitä minä ajan? No minä ajan sitä, että joku rajataan Suomen... Touhuun pitää saada. Minä olen ajan vanhusten ja vammaisten ja yleensäkin kaikkien pieniosaisten ihmisten asioita. Ja asiat on aivan huonosti ja retun perällä. Äänekoskellekin on vaikea saada vanhukset hoitopaikkoihin. Ja sitten Äänekoske on maailmanlaajuisestikin bioteollisuuden ihan keskuspaikkoja, mutta kuitenkin täällä on paljon työttömyyttä ja lapsiperheissä 35% elää köyhyysrajassa tai sen alapuolella. Täällä on paljon ongelmia, täällä on huumeongelmia ja lapset voi huonosti ja lastensuojelumenot on kovat ja kaikki tämä kertautuu siitä, että maahanmuuttopolitiikka kiertyy siihen, että se on kaikki pois tästä sosiaalipolitiikasta ja talouspolitiikasta. Ja se minuutti oli siinä. Sitten eteenpäin. Hei vaan. Mä olen Satu Koskinen ja Karstulasta ja teen työkseni hoiva- ja kotipalvelua yrittämistä vuodesta 2009. Ja ykkösaiheena minulla tietysti tässä nyt on ikäihmisten tai vanhusten toimeentulo, heidän hoitaminen. Olen nähnyt sitä nyt 11 vuotta joka päivä arkena. Elikkä siihen täytyy saada jonkunnäköistä tolkkua ihan oikeasti. Se on aika raastavaa välillä näkeä tuolla vanhusten kotiin kun menee, että siellä joudutaan oikeasti säästämään jopa palveluista ja vähentämään niitä, koska julkiselta puolelta ei enää kaikkia palveluita saa. Elikkä ne on yksityistetty paljon näitä palveluita. Ja toinen on tietysti asunnottomuus, mikä jyllää Suomessa. Mun mielestä on ihan hirveätä katsoa. Ihmisiä niin kun kävelee taivas alla yötä päivää, katsoo ikkunoista, kun toisilla on koti ja lämmintä. Ja sitten myös tämä, että me saadaan tänne Keski-Suomen alueelle lisää työpaikkoja. Ja no, siis on muuta tämmöistä. Mä et osaa tähän sen kummemmin. Kiitos Satu. Mä oon Kaisa Karedy ja Jyväskylästä. Ihan mahtavaa, kun Mika ja Laura on täällä. Oli täällä, voisiko sanoa, perussuomalaisen kerma ja ollaanko me sitten se suola. Mutta tota noin, on hieno olla ihan tämmönen perussuomalainen. Mä itse oon asunut Ruotsissa silloin 2000-luvulla ja silloin jo huomasin, että siellä oli ne Pendeltåg-asemat. Rupes olemaan rikki ja siellä oli tosi paljon kuhinaa. Ja tota noin, näin sitä menoa, mitä siellä Ruotsissa tapahtui. Olin siellä hoitajana vanhainkodilla ja suomalaisella vanhainkodilla. Ja siellä mä huomasin, mitä tarkoittaa olla todellinen suomalainen. Siellä vanhukset, joilla on mennyt se dementia niin pitkälle, että se lähimuisti on jo kadonnut. Sieltä nousee ne perussuomalaiset kaipaukset ja toiveet. Siellä on tärkeää se ruisleipä ja kaurapuuro ja suvivirsi ja se, että saa puhua oman maan kieltä. Siellä mä ymmärsin, kuinka tärkeä on tämä Suomen identiteetti ja suomalaisuus. Ja nyt
kun mä oon katsonut Ruotsin menoa, siitä on tosiaan 19 vuotta. Samoilla paikoilla, missä mä asuin, niin siellä nyt on autogrillejä. Siellä grillataan autoja. Kiva uimahalli, jossa kävin vesijumpassa. Siellä soitetaan poliiseja jatkuvasti paikalle, koska maahanmuuttajat heittää kukkaruukkuja ja virtsailee sinne altaisiin. Ja siellä on meno todella hurjaa. Haluttiin todellakin muuttaa Suomeen lintukotoon, jossa saa lapset kasvaa rauhassa. Mutta onko tämä maa enää kauaa lintukoto? Ruotsin kehitys on ollut tosi uhkaavaa ja todella nopeaa. Mä oon itse sen huomannut. Ja mä en halua pelotella, mutta varoittaa, että se on meillä Suomessa edessä. Jos me annetaan maahanmuuttajien tuoda tänne se kulttuuri ja se tapa, mitä he kantaa sisimmässään. Et meidän pitää herätä. Nyt vielä täällä Äänekoskella. Mä saan omien lapsen kanssa rauhassa kävellä. Mun lapset saa olla rauhassa ja leikkiä. Ei tarvitse pelätä. Mutta jos me lähdetään Ruotsin malliin, niin ei ole kauaakaan, kun saadaan oikeasti pelätä. Ja tää on jo pääkaupunkiseudulla. Ja tää mun läheisin aihe on se, että turvallinen Suomi lapsille, naisille, kaikille suomalaisille. Suomi kuuluu suomalaisille, että voidaan omistamme huolta. Myös nämä vanhukset, jotka tarvii hoivaa ja huolenpitoa omalla kielellään, omista kulttuureistaan, on mun sydämellä. Kiitos, kun sain olla täällä. Kiitos, Kari. No niin, Kari Pajunen Nurmesta. Mitä nyt voisi sanoa, että sä olet tullut jo? Tämä on isänmaallisuus. Reserviläisyys, MPK, touhut, tämmöiset. No, olen aina lähinnä sylätä. Todella lähellä. Mikä tämä maa on mennyt? Rajoja ei ole. Tuu pois sit mikrofoni edestä. Jopa lähemmäs. Rajat on hävinnyt jonnekin ja sun muuta. Ne pitää saada takaisin. Jotain rajaa. Mitä siihen muuta voi sanoa muuta kuin perisuomalaista ja perussuomalaista politiikkaa? Sitä tullaan harrastamaan. Kiitos. Joo, mä oon Saku Kaistinen Joutsasta. Opiskelen liikenneinsinööriksi. Noi tieasiat on meikäläisille. Varmaan monelle muullekin täällä pitkin Keski-Suomen maakunnassa niin on tietä aika retuperällä. Se on yksi asia, mihin aion haluaisin parannusta. Ja sitten toinen on tämmöinen tärkeä asia, niin omaishoitajuus. Mä oon omalle tyttärelleni omaishoitajana. Ja tämmöiset asiat niin koskettaa. Ja tiedän, että se työ on tosi tärkeää ja yhteiskunta säästää siinä hirveästi. Eli tämä omaishoitajuus ja tieverkostot on nyt niinku lähinnä sydäntä, niin sitten näin. Kiitos. Hei vaan kaikille, olen Harri Oksanen Keurulta ja ensi kesänä tulee 40 vuotta täyteen, kun olen toiminut teollisuuden kunnossa pitäjänä. Siksi teollisuus, kotimainen yrittäjyys ja kotimaassa tuotetut tuotteet ovat minun sydäntä lähellä. Se, mistä olen erityisen huolissani, on nuorten jaksaminen. Heidän masentuneisuus, heidän mielenterveysongelmat ja tällaiset, niihin haluaisin enemmän panostuksia, enemmän välittämistä. Sitä kautta myös perheiden jaksaminen ja myös jo alakoulussa lähtien oppilaiden tällainen erilaiset ongelmat, tukiopetusta ja tukea tarvitsevia oppilaita on koko ajan enemmän. Ja se, mikä erityisesti tällä hetkellä on lähellä sydäntä, koska olen koulutuskuntayhtymän hallituksessa, niin tämä ammattikoulutuksen reformi leikkasi aivan liian paljon varoja ja voimavaroja kouluilta. Heidän toisen asteen koulutukseen pitää saada lisää voimavaroja, että saadaan se koulutus sille tasolle, että pystymme tarjoamaan niin se riittävän tasokasta koulutusta, jotta meidän yritykset saavat riittävän motivoituneita ja osaavia työntekijöitä. Tapani Mäki on nimeni, tervehdys kaikille. Olen tämän Keski-Suomen piirin perussuomalaisten puheenjohtaja, eduskunta-avustaja toinen kauden Jyväskylän kaupungin valtuutettu ja nyt siis eduskuntavaaliehdokkaana perussuomalaisten rivistä. Minulle isänmaallisuus, kristillisyys, eli usko ja kaikkinainen yhteinen hyvä on tärkeitä teemoja. Ja siksi olen ottanut myöskin tämän ehdokkuuden vastaan.
Isänmaallisuus merkitsee hyvinvointia, vähempiosaista huolenpitoa, Suomen kantasuomalaisten ylläpitämistä oikealla ja oikeanmukaisella tavalla elämässä kiinni. Työllisyys, kaikki tällaiset asiat, sosiaali- ja terveydenhuolto ovat tärkeitä teemoja. Sanotaan, että Suomi elää yli varojen. Yksi syy, miksi Suomi elää yli varojen, on hallitsematon maahanmuutto. Ja siksi haluan myöskin siihen tuoda valokantaa sitä, että Suomella ei ole varaa tällaiseen maahanmuuttoon, koska me olemme pieni kansa. Meitä ei voi verrata Keski-Euroopan maihin eikä mihinkään muihinkaan, vaan tämähän täytyy saada järki, että eivät niitä ongelmien siirtäminen tänne ratkaise loppujen lopuksi mitään. Olen myöskin kristitty ihminen ja liputan sen puolesta erittäin voimakkaasti, koska näen, että isänmaallisuuteen kuuluu, että tämä on kristillinen valtio ja täällä arvostetaan Raamatun sanaa. Olen Kauko Isomäki, olen Jyväskylän kaupunginvaltuutettu. Politiikassa olen ollut mukana yli 20 vuotta. Olen rakennusalan urakoitsija. Minua hieman ihmetyttää tuo aktiivimalli. Se pitäisi heittää roskakoppaan välittömästi. Se on juuri näin, aktiivimalli roskakoppaan, koska ihmisiä tahallaan nöyryytetään siinä. 50-60-vuotiaita ihmisiä pakotetaan tuonne työvoimatoimistoon jatkuvasti erilaisia kursseja käymään. Ja leikkuri... Juuri näin. Leikkuri toimii aina. Virkailijat näkee, että ahaa, kaveri on kyllä käynyt, mutta ei ole saanut työpaikkaa yhtä päivää kuukaudessa, niin leikkurit käy. Se on ehdottomasti heitettävä roskakoppaan koko aktiivimalli. Ja sitten toinen asia, saatavuusharkinnasta olen sitä mieltä, että saatavuusharkintaa ei pidä poistaa, koska silloin ulkomailta tulee tämmöisiä huomattomattomia, kielitaidottomia ihmisiä, jotka tulee Suomeen. Se on halpa työvoimaa. Ja näittenhän pitäisi tätä halpatyövoimaa edelleenkin on Suomessa, niiden pitäisi noudattaa suomalaista rakennusalan työehtosopimusta. Näitä tavoitteita ajan, mikäli minut valitaan kansanedustajaksi. No niin, terve vaan. Oksasen Jani Lautaasta 32V, neljän lapsen isä. Ja nyt on vähän pöytä tyhjä, aika paljon tuli tuossa asiaa. Itsellä on tuo kuntosaliyrittäjänä toimin, niin oikeastaan siinä on se semmoinen varmaan iso asia, että tässä on lapset ja nuoret, vanhemmat, vanhukset liikkumaan löytyy. Ja siitä tulee suoraan sitten, saadaan säästöjä sieltä kautta, kun pysyy ihmiset kunnossa. Tokihan tämä maahanmuuttohomma on kanssa semmoinen, mihin pitää saada jonkunlaista rotia. Siinähän se oikeastaan on päällisin puoli. Kiitos. Kiitoksia. Eli tässä oli keskisuomalaisia eduskuntavaalien ehdokkaita perussuomalaisista ja